Mä näin yhden muijan niin 10 vuotta sitten viimeksi, niin se huudelutusparvekkeella mua. Mä tietää missä mä asun, on nähnyt, mutta mä aina nojalle, että se multa on varmaan mun sukunimi. Se voisi ottaa sitä ovikelloa ikäisesti. Se olisi olla hyvä mimmiän aina. Seurustelin Jommon kanssa, niin kun mä näen sen, niin älä nyt sen kanssa. On mun kanssa. Sitten mä olin pari päivää sen kanssa ja sen jälkeen jatketaan. Varmaan 4 kertaa, kun tein sinne. Kerran se oli tuossa Ruussa, niin sukkotareppeille Jommon kanssa. Niin. No, toi on kalju. Näin ton kanssa. Mulla on sen tää tukka päässä, eikä nähdä meille naimaa, niin lähdetään vaan. Se oli hyvä mimmi, se oli niin luottavainen raha-asioissa ainakin noihin miehiin, että se ukko oli tehnyt sille källit, että se oli ostanut huvilat ja mersut ja moottoriveneet ja kaikki ja tuhlannut sen rahoja sitten 2 milliä ja jätänyt sen maksamaan sitten, kun se oli ollut takajana. Ei se luottanut pätkääkään, jos sanoi, että mikä on tiskit kaljat, anna rahaa, niin piti tuoda kuitti, että varmasti antaa takaisin sitten sen verran rahaa. Ja kerran, kun mä kävin ostaa jonkun jarru vaijeri sille, niin sitten mä sain alennusta sille, että mä en halunnut kuittia. Mä vein sitten rahat sille takaisin siitä. No. Mä ei kelvannut sitten se vaijeri sitten, niin mä vein sen vaijerin takaisin ja ostin sitten sen rahalla sitten kuitin kanssa niin toisesta firmasta, niin mä sanoin, että ei tää sovikka, niin sit se maksoi paljon enemmän ja mitä? Sanoin, että no ei saa jäädä mulle 4 markkaa velkaa jo.